Ohjelmassa Merikarvia olympialaisten uintikilpailu. Viisi karjua valmiina. Siellä on edustusta monesta maasta. Lähtee nyt! Ja sieltä lähti uintikäyntiin. Tuli pikkasen haasteita. Elikkä vähän jääpaloja seassa. Ja katsotaan, että kuka voittaa. Sieltä norpalle sukua. Ja Henrikki voitti! Onnittelut, oliko paha rasti? Ei ollut. Hieno homma. Ja sieltä kaikki pääsi turvallisesti ylös. Mahtava homma, sällit. Tästä on hyvä jatkaa. Seuraava laji onkin pituushyppy. Ja Ruotsin edustus Jaakko Ojanne lähtee katsomaan. Ja siitä seuraava. Se oli tyylikäs. Pituus jäi, mutta tyyli ei puuttunut. Ja seuraava. Ja sieltä lähtee. Ja viimeinen. Tässä ei vaikea oli saada voittaja selville, mutta hienoja miehiä olette kaikki, onnittelut!